Miten se menee? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hyvää matkaa, nyt saa nauttia! Hyvää matkaa kaikille, nähdään tuolla maalissa! Puolimaraton edessä, ihanassa seurassa. Te olette ennätys suurella porukalla juoksemassa. Onnea matkaa kaikille! Me ollaan kannustamassa teitä sitten maalissa, mutta tässä olisi 21 kilometriä ja vähän päälle välissä. Kengän tarkistus. Ja muistutan, teidän oma aika alkaa vasta siitä, kun ylitätte tämän lähtöviivan, eli ei ole kiirettä sieltä edetä. Voitte hyvin malttaa. Saatte sitten paremmin tilaa juosta myös.